Heipä hei arvoisa videon katsoja. Löfbergiltä on tullut tällaisia kylmiä kahvijuomia, tämmöisiä pahvissa olevia. Tämä on niin kuin valmis tämmöinen, tässä on maidot ja kaikki. Tässä sanotaan, shake well and enjoy cold. Eli tämä nyt pitäisi, mä sanon cold. Niin, tämä pitäisi nyt juoda kylmänä, tämä on ollut mulla 3 päivää jääkaapissa. Tämä on aika kylmää. Tämä on siis tämmöinen pahvipurkki. Täällä on 230 milligrammaa kahvia ja maitoa. Tässä lukee ice espresso plus milk. Joo. No, en tiedä. Lähdetään testaamaan. Mä oon just herännyt ja kahvihammasta kolottaa, niin jos sen tällä sit voisi fiksata, niin ei tarvitsisi olla aina kemisti joka aamu. Joo, tässä on open here, shake well, sanotaan joka puolella. Tätä pitää tosiaan sekoitella ja joo, avataan tää. Otetaan täältä ilmeisesti auki tää. No niin, joo, okei. Aha, ei tää olekaan sen yllättävämpää. Siellä on näin. Mitäs mä voisin sen teille kuvata? Siis siinä on tullut reikä vai? Okei, selvä. Ilmeisesti siis minä juon. Mitenpäin mä nyt tämän laitan? Noin. Mä juon tämän ilmeisesti kuitenkin sit näin. No, sehän on teille hienoa, kun nyt se näkyy, se brändäys. Joo. Okei, joo. No, siinä on, no joo. Siis tää on tämmönen, tää värityshän on vähän tämmönen, joo, mutta kyllä sieltä niinku kahvi jotenkin tulee läpi. Se on tuommoista maitokahvin väristä, hyvin vahtoista, mut kuuluuko se espressossa vähän ollakin, mut joo, nyt makustellaan. Löfbergiä. Ruotsalainen kahvivalmistaja. Mun mielestä tää Löfbergi tavallisena kahvina niin on todella hyvää, mut okei. Kai tää nyt on, siis ei tää ole missään nimessä pahaa, eikä tää ole missään nimessä kyllä hyvääkään. Tässä on ehkä vähän liikaa maitoa. Tähän liian tää on vähän liian tämmöstä juotavaa. Tää voisi olla ehkä enemmän kahvimaista. Ihan silleen niinku vähän. Ja hyvin on niinku makeaakin. Katsotaan sitten, kun tämä on tyhjä, niin katsotaan, että mitä nuo arvot on, että mitä kaikkea tässä niin kuin sit mukaan on, mutta kyllä tämä ihan siis ehdottomasti on juotava, tämä ei ole pahaa. Kyllä mä sanon, että Paulikki vie voiton. Paulikillahan on ollut sellaisia muovisia pikkupurkkeja jo pitkän aikaa. Ja nyt muilta valmistajilta ja on alkanut tulla tämmösiä, on maidon tekijöitä, kun siellä on ja kaikkea. Niillä on kaikilla nykyään oma tämmönen kahvijuttu, tämmönen mukaan otettava nopea juttu. Mutta mä näin sen Paulikin ensimmäisenä. Ne oli hyviä ne Paulikin, ne semmoiset pikkumoipurkit. Ne kyllä meni hyvin. Aikoinaan tuli niitä otettu paljon. Mutta tää on laimeempaa, huomattavasti laimeempaa kuin ne kahvit, mitä niissä on. Joo, Nessukin haluaisi tätä. En mä sulle tätä. Tää on tosi nopeasti myös ohi. Tää on liian helposti juotavaa, koska tää on vähän niinku kylmää maitoa. Tää on vähän niinku kaakao, et niinku se kahvi on niinku ihan kadonnut. Kahvin semmoista fiilistä sitä ei juurikaan saa. Sieltä tuli jotain tuommoista, jotain mönjäkettä sieltä tuli. Mä en ollut tarpeeksi kuitenkaan sekoittanut varmaan, mutta joo, kyllä tää on todella makea. No niin, katsotaan mikä tässä mainitaan.
Mä näen näin paremmin. Energia on 332 kilojoulea ja sarnon noin suunnilleen 79 kilokaloria per 100 milli. Se tässä oli 230. Fättiä, no ei me tuommoista. Katsotaan nyt se paljon tässä on kofeiinia, mainitaanko se tässä. Proteiinia 1,9. Missä se sokeri? Sokeria 8,5 grammaa sadassa. Eli se aina tuplataan tämmöisen annoksen kanssa. Katsotaan ainesosat. 48% maitoa. Se on rasvasta maitoa. 7,7% rasvaa. 44% kahvia, mutta tässä ei mainita vieläkään. Ahaa, karamelli, sokeri, siirappi. No se on sitten se tietenkin se makeutuksen tuoja tässä näin, mutta nyt mä yritän löytää noin määrät. Mikä tässä on kofeiinin taso? Kofeiinia 71 milligrammaa per purkki. 230 milligrammaa on kaikkea yhteensä ja siitä 71 milligrammaa olisi kofeiinia. Mä en tiedä sitten, että onko kofeiineilla olemassa jotain vahvuuseroja, mutta en mä tiedä, että osaanko mä tästä nyt virkeyttä. Kyllä se virkeys taitaa tää tulla ennemmin. No, voit muuten verrata, kuinka paljon tällaisessa on kofeiinia. En mä nyt tämmöistä kivaa, mutta siis katsotaan. Tässä ei muuten sanota. Tässä vaan sanotaan aromina kofeiini, mutta koko ajan tässä. Tai määrää. Ehkä se ei pakko ilmoittaa. Mut joo, kofeiini ehdottomasti vähän sen lisää, vähän enemmän myöskin sitä kahvia sinne. Toi maito syö ihan liikaa niin kuin makua. Et kyllä me tähän niin kuin tarvitaan vähän enemmän potkua. Näitä on erilaisia. Tämä nyt oli tämä Ice Espresso Plus Milk. Mä en sitten tiedä, että onko siellä olemassa joku semmoinen, missä ei tota milkkiä ole. Toivottavasti on, koska sehän olisi nyt niinku, se olisi paljon parempi. Täytyy näihin palata uudemman kerran. Ja tämä on kyllä hassu, kun tässä on pahvia vaihtia, on tuollainen reikä, siitä vaan juomaa. Mutta itse asiassa siinä on kyllä joku muovipäällyste. Joo, no okei, ei kai tässä sen, täältä tähän, makutesti, ei vähän. Mistä Suomessa? Niin, ja tietenkin arvosana. Arvosanan tuo juoma saa 3/5, koska se ei ole liian hyvä, se ei ole liian huono, niin se täytyy jäädä tämmöiseen välimalliin, niin kuin yleensä näissä makutesteissä tuppaa käymään. Tää tätä.